Moi! Nyt mä tässä aion näyttää mun piirtejä. My Little Ponya. Ja tämmönen Fluttershy. Tosi söpö. Niin, Fluttershy on tosi söpö, mut tää Fluttershy ei oo kovin söpö. Minkä mä piirsin. Niin tällä on koru tuossa, jos näette. Tuossa kallossa niin tällä ei ole mikään niin tää mennyt poikki. Joo, tämmönen tyhmä piirros. Sitten tosi pieleen mennyt, vaikka on vaivalla tehty. Rainbow Dash näyttää vähän pieneltä pikkumanilta, mut mä yritän tehdä tästä niin, tai joo, tää on pieni poni ja tää niin, katso, että kuinka hieno tuo on. Olenpas minä fiksu. Tai en ehkä sittenkään, mutta aivan sama. Tässä on tosi pieleen mennyt Rainbow Dash. Rainbow Crash oikeastaan. Sitten Fluttershy. Fluttershy. Tämmönen taatusi sitten mun mielestä, vaikka itse on tehnyt. Sitten mä yritän nyt piirtää tässä samalla kun te olette siinä. Niin mä katon, että katon mun papereista. Mitä on? Auttakaa! Tyhjä paperia onneksi. Oota, mä katon tuolta kuvahausta. Onko se tiedetty se Fluttershy? Saatkohan piirtää Fluttershy? Aika pinkipäin on lempikon. No okei, piirretään sitten. Joo, mä katsoin, että onks tää nyt hyvä näin. Se on varmaan näin. Katon. Katon. On se hyvä. Mitä on siinä? Se näyttää vähän mun mieltä. Mutta aivan sama. Se on ihan kamalaa. Täältä on vihreellä. Ei voi mitään. Ei varmaan näe tätä. Oi ei, tästä oli aivan kamala. Tada, tada.
Voi olla. Mitä voi olla komempaa kuin jo muuten olemassa? No niin, aivan sama. Noin. Paparapapa. Meidän narumilus nyt tästä tuli. No, moikka!